Luen tämän illan evankeliumin Johanneksen evankeliumin luvusta 19 jakeesta 1 jakeeseen 16. Nousemme kuuntelemaan Jumalan sanoja. Pilatus käski ruoskia Jeesuksen. Sotilaat väänsivät orjan tappuroista kruunun hänen päähänsä ja pukivat hänet purppuranpunaiseen viittaan. Toinen toisensa jälkeen he tulivat hänen luokseen hänen eteensä ja sanoivat, ole tervehditty juutalaisten kuningas, ja läimäyttivät häntä kasvoihin. Pilatus meni taas ulos ja sanoi juutalaisille, minä tuon hänet tänne osoittaakseni, etten pidä häntä syyllisenä mihinkään rikokseen. Niin Jeesus tuli ulos, orjantappurakruunu päässään ja purppuranpunainen viitta yllään, ja Pilatus sanoi, katso ihminen. Kun ylipapit ja heidän miehensä näkivät Jeesuksen, he rupesivat huutamaan, ristiinnaulitse, ristiinnaulitse. Pilatus sanoi heille, ottakaa te hänet ja ristiinnaulitkaa. Minä en ole havainnut hänen syyllistyneen mihinkään. Juutalaiset vastasivat, meillä on lakimme, lain mukaan hän on ansainnut kuoleman, koska hän väittää olevansa Jumalan poika. Tämän kuullessaan Pilatus kävi yhä levottomammaksi. Hän meni takaisin palatsiin ja kysyi Jeesukselta, mistä sinä olet lähtöisin? Mutta Jeesus ei vastannut hänelle. Etkö puhu, vaikka minä kysyn, Pilatus sanoi. Etkö tiedä, että minulla on valta päästää sinut vapaaksi ja valta ristiinnaulita sinut? Jeesus vastasi, sinulla ei olisi minuun mitään valtaa, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Siksi on suurempi syyllinen se ihminen, joka on minut sinulle luovuttanut. Pilatus yritti nyt saada Jeesuksen vapautetuksi, mutta juutalaiset huusivat, jos päästät hänet vapaaksi, et ole keisarin ystävä. Joka korottaa itsensä kuninkaaksi, nousee keisaria vastaan. Nämä sanat kuultuaan Pilatus toi Jeesuksen ulos ja asettui tuomarin istuimelleen niin sanotulle kivipihalle, jonka heprean kielen nimi on Gabbata. Tämä tapahtui pääsiäisen valmistuspäivänä puolen päivän aikaan. Pilatus sanoi juutalaisille, tässä on teidän kuninkaanne. Juutalaiset huusivat, pois, pois, ristiinnaulitse hänet. Pilatus sanoi heille, pitääkö minun ristiinnaulita teidän kuninkaanne? Mutta ylipapit vastasivat, ei meillä ole muuta kuningasta kuin keisari. Silloin Pilatus heidän vaatimuksestaan luovutti Jeesuksen ristiinnaulittavaksi. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Jokaisena sunnuntaina me kristityt mainitsemme yhden henkilön, ihmisen, hänen nimensä, eikä tämä henkilö ole edes kristitty. Hän on Pontius Pilatus. Hänet mainitaan molemmissa meidän uskon tunnustuksissamme, joista jompikumpi lausutaan jokaisessa Jumalan palveluksessa tai messussa. Kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana. Sanoin, eikä tämä henkilö ole edes kristitty, varmaan parempi sanoa, emme tiedä. Emme tiedä, mitä lopulta tapahtui. Onhan sekin mahdollista, että Pilatus kääntyi myöhemmin, ehkä juuri ennen tämän elämän päättymistä, hänen puoleensa, joka tuotiin hänen eteensä tuomittavaksi. Ehkä niin tapahtui Pilatukselle ja ehkä monelle muullekin, sillekin, jota ajattelemme ja mietimme, miten hänelle kävi, Jumala tietää. Pilatus oli vaikeassa tilanteessa. Jeesus, opettaja, julistaja pohjoisesta Galileasta, tuotiin hänen eteensä ja hänelle vaadittiin kuolemantuomiota. Tuojat olivat
Pilatuksen hallintoalueen tämän Juudean johtohenkilöitä, ylimpiä pappeja, kansan vanhimpia, heitä joiden tehtävä oli pitää aluetta järjestyksessä. Ja nämä sanoivat, tämä mies tuottaa levottomuuksia. Häntä pidetään kuninkaan, hän on vaarallinen, hän taitaa lietsoa kapinaa. Pilatus kuulusteli ja oli sitä mieltä, ettei tätä miestä tarvitse tuomita kuolemaan. Kuritus riittää. Pilatuksen oma taju näyttää olleen tuota mieltä, ja varmaan hän tunsi maansa lakeja. Ne eivät määrää kuolemaa siitä, mitä Jeesus on tehnyt. Ehkä Pilatus mietti sitäkin, mitä seuraa siitä, jos hän määrää kuolemantuomion. Tällä Jeesuksella on kannattajia paljonkin, mitä he tekevät sitten. Matteus kertoo, että Pilatuksen vaimo myös vetosi mieheensä. Älä tee mitään sille pyhälle miehelle, näin hänestä viime yönä pahaa unta. Ja kuulimme, kun Pilatukselle kerrottiin, että Jeesus väittää olevansa Jumalan poika, Pilatus oli vielä haluttomampi tuomitsemaan. Ehkä hän ajatteli, onko nyt kyse jostakin sellaisesta, jota vastaan minun ei pidä ryhtyä. Onko Jeesus enemmän suurempaa, jota minun ei pidä tuomita? Johannes kertoi Pilatuksen sanoneen, en pidä häntä syyllisenä mihinkään rikokseen. Ja Johannes jatkoi, Pilatus yritti nyt saada Jeesuksen vapautetuksi. Hän ei siis halunnut tuomita. Alkoi painostus, Pilatukselle huudettiin, ristiin naulitse hänet. Yhä suurempi joukko huusi. Hänelle mainittiin keisari, jolle hän oli vastuussa toimistaan. Jos päästät hänet vapaaksi, et ole keisarin ystävä. Ehkä hän pitää itse itseään myös kuninkaana. Ja jos päästät hänet vapaaksi ja siitä seuraa levottomuuksia, ehkä jopa kapina, me pidämme huolen siitä, että keisari kuulee. Me yritimme kyllä. Me halusimme, että täällä säilyy järjestys ja rauha, mutta sinun maaherrasi ei. Ja mitä siitä seuraisi? Pilatus taipui. Ehkä hän ajatteli, onhan näitä ristiinnaulittu. Pienemmistäkin syistä. Ehkä hän ei ole ansainnut kuolemaa, mutta on muitakin tuomittu kuolemaan. Ei tämä ole niin suuri asia. Ja miten minun käy, jos en tuomitse? Matteus kertoo, että Pilatus otti vettä, pesi kätensä väkijoukon nähden ja sanoi, minä olen syytön tämän miehen vereen, tämä on teidän asianne. Voimme olla mekin vaikeassa tilanteessa. Asia on varmasti paljon pienempi kuin oli se, minkä Pilatus joutui ratkaisemaan, mutta samankaltainen, samansuuntainen voi olla se tilanne, jossa olemme. Tiedämme, mitä pitäisi tehdä, mikä on oikein, mutta ei ole helppoa tehdä sitä. Ei ole helppoa olla eri mieltä monen muun kanssa tai painostetaan tekemään toisin kuin minkä tiedän oikeaksi. Tästä ei seuraa sinulle hyvää, jos et tee sitä, mitä me tahdomme. Tai alamme ajatella, ei tämä nyt niin suuri asia ole, ennenkin on tehty näin ja monet muut ovat tehneet. Mistä tiedän sen, mikä on oikein? Jos Raamattu sanoo, että tämä on oikein ja näin tulee tehdä, tai se kieltää tekemästä jotakin, sitten asia on niin, siitä tiedän. On myös paljon asioita, joihin Raamattu ei ota kantaa.
ei sano siitä asiasta, jossa olen, että tulee toimia näin tai ei tule toimia. Mutta oma tuntoni ottaa kantaa ja tekee sen voimakkaasti. Teenkö, mitä se sanoo, vai teenkö sitä vastaan? Pilatus taipui ja pesi kätensä, en minä, tämä ei koske minua, emmehän tee niin. Mikä se asia onkin, tai tulee olemaan, ehkä pienen tuntuinen asia tai suurempi. Ja näinkin voi kysyä, kumpi on lopulta helpompaa, tehdä oikein ja joutua maksamaan siitä jotakin, joutua sen takia olemaan eri mieltä monien kanssa tai joutua epäsuosioon, vai tehdä väärin ja yrittää elää sen kanssa, että tein niin väärin, olisi pitänyt tehdä toisin. Sittenkin helpompi elää hyvällä omalla tunnolla. Jeesuksen matkalla kohti ristiä on näitä tapahtumia. Ihmiset tekevät väärin, toisin kuin pitäisi, ihmiset pettävät. He lupaavat hyvää, mutta tekevät pahaa. Yksi kieltää, toinen ilmiantaa. Tuomitaan, pilkataan, vaaditaan ristille. Ja Jumala käytti sitä, mitä ihmiset tekivät. Sitäkin, mitä he tekivät niin väärin. Hän käytti sitä omiin hyviin tarkoituksiinsa. Se palveli sitä, että Jumala toi meille pelastuksen. Näin suuri Jumala on. Näin suuri hän on nytkin. Hän voi käyttää pahaakin. Hän voi laittaa pahankin palvelemaan hyviä suunnitelmiaan. Näin suuri hän on kaiken yläpuolella. Ja kuitenkaan tämä ei tarkoita, että voimme tehdä pahaa, taipua ja toimia väärin ja perustella sitä sillä, että Jumala käyttää tätäkin johonkin hyvään, vaikka hän voikin käyttää sitä ja usein käyttää. Johannes kertoi, sotilaat väänsivät orjan tappuroista piikkisen kruunun ja löivät sen Jeesuksen päähän. He pukivat hänet punaiseen viittaan kuin kuninkaan, löivät häntä kasvoihin ja tervehtivät kuningasta. Tähän Jeesus suostui ja suostui paljon muuhun. Jumalan poika ja hänessä Jumala itse, ihmiseksi tullut Jumala. Suuri, ihmeellinen on hänen rakkautensa. Hän kulki sen tien, joka täytyi kulkea, jotta me saamme anteeksi, pelastumme, vältämme mitä olemme ansainneet, vältämme kadotuksen, pääsemme Jumalan luo, pääsemme taivaaseen. Niin sen tien hän kulki, ja siksi on anteeksiantamus. Siihenkin syntiin väärää, mitä nyt ajattelet ja mikä painaa mieltäsi. Tai siihen, että olet ja olemme taipuneet, antaneet periksi, vaikka ei olisi saanut. On Jeesuksen risti ja siksi on Jumalan anteeksiantamus. Saan tässäkin sanoa, mitä sanoin iltakirkon alussa. Jumala antaa syntisi anteeksi. On jo antanut Jeesuksen ristin takia. Saat uskoa tämän ja omistaa tämän siinä, missä olet, sellaisena kuin olet. Ihmiset taipuivat, tekivät väärin, pettivät ja jättivät. Jeesus ei tehnyt niin. Hän kulki tien loppuun, ei pystyssä päin, eikä niin, ettei hän oikeastaan mitään pahaa tuntenutkaan. Hän kärsi kauheasti,
tunsi tuskaa, sattui, hän jäi yksin ja itki sitä. Hän koki jopa sen, mitä on olla Jumalan hylkäämä. Mutta hän kulki tien loppuun, ei taipunut, ei jättänyt. Siksi hänen varaansa, ei itsemme varaan tai jonkun toisen ihmisen varaan, vaan hänen varaansa, se varaan, mitä hän on ja mitä hän on tehnyt meidän puolestamme, hänen ristinsä varaan.